Pyyhkäise näyttöä ylhäältä alas, jotta saat pikavalikot näkyviin. Valitse pikavalikosta Wi-Fi hotspot ja pidä painettuna. Silloin avautuu asetukset ja voit tässä määritellä, mikä on verkon nimi, jota haet tietokoneeltasi. Kytke päälle ja halutessasi määritä Wi-Fi-yhteispisteen asetukset. Valitse verkon nimeksi haluamasi ja aseta oma salasana. Kun olet valmis, voit kytkeä yhteispisteen pois päältä. iPhoneissa mene asetuksiin. Menemme ensin katsomaan yleiset valikosta, tietoja ja edelleen nimi. Tässä on se verkon nimi, jota tulet hakemaan tietokoneeltasi. Laita tämän jälkeen Wi-Fi päälle. Valitse sen jälkeen oma yhteyspiste ja laita se päälle. Aseta tämän jälkeen oma salasanasi. Tämän jälkeen yhteispiste on valmis käytettäväksi. Sulje yhteispiste käytön jälkeen säästääksesi akkuja.